Honey, come. Kira, come here. Come here. Joo, ei niin välttämättä. Mä en uskalla pitää niitä puutarhassa, koska tää Scotty on selvästi kyllä karkailija. Ainakin yritti heti ulos portista. Siellä on semmonen 10 sentin, 15 sentin rako portin alla. Ja se oli jo ulkona ja mä sain sen kiinni takajalasta. Se on kyllä tosi niin kiinni siinä Kiirassa, että en tiedä miten pitkälle se olisi mennyt. Ja Kiira nyt ei ole selvästikään kiinnostunut poistumaan Scottyn vierestä. Mutta joo, että mä en uskalla pitää niitä puutarhassa kyllä. Mun pitää selvästi katsoa kaikki reiät läpi, ettei siellä ole mitään mahdollisuutta kadata. Mutta söpöjä on. Ja todella niin kun tää Kiira tulee syliin ja istuu sylissä siis ihan mielellään. Kiira just hyppäsi tänne ikkunalaudalle tuolla, missä näkyy se kukka siinä perällä. Se istui sinne ikkunalaudalle, kurkas ulos. Ne meni tänne takan sisälle. Ne on kyllä selvästi ei hirveästi olleet sisällä. Tai siis en tiedä.